viimeisiä takalaita kuvauksia. Me laitetaan tämmöinen alumiinitörmäys, tai siis semmoinen kulutuspinta tavallaan, eli alumiinilevy, niin käydään siihen tuommoisia niittimuttereita, ja tuossa vilahteli muuten semmoinen ökykallis niittimutteripihti, joka saa monta sataa euroa. Ja joka kerta, kun mä alan sitä käyttää, niin mä joudun aina säätää ja vääntää sitä, koska se on joka kerta tietysti erilainen sen säädö, riippuen siitä, mikä materiaalin paksuus, millainen on se niittimutteri. Onneksi mun ei ole tarvinnut siitä täyttä hintaa maksaa, koska se on ihan älyttömän vaikea käyttää tälleen silleen tällöin. Ja viimaksi käytin tuommoista Finscon liimamassaa, mikä on semmoinen monikäyttömassa, eli se on tiiviste sekä liima. Äärimmäisen hyvää tavaraa, kannattaa tutustua siihen. Ja ihan tuommoinen niin kuin itselle pieni muisti, niin ennen kuin alat liimaa ja turaa, niin katso nyt jumalauta, että sulla on oikein mittaisia pultteja. Mä nyt sitten tuon alaosan silleen väliaikaisesti, että muttereilla sen pituuden korjasi oikeaksi.